Moi. Mä oon Mr. Villi 2. Vanha käyttäjä taas. Mä oon Chappis99. Ja mä tää on opasvideo 2, jos mä opetan teille miten tehdään vippi ja tuplavippi. Ja hiili ja tuplahiili ja triplavippi ja kuori. Se mitä harjoitellaan, no aloitetaan nyt. Ensinnäkin sä voit tehdä ulkona tai sisällä, missä sulla on ikinä nyt tilaa. Kun sä harjoittelet, venaat kaava, laitan verhot kiinni. Jup, kohta se tulee. Ootakaa. Noin. Sitten kun te harjoittelette sitä quarterpipea, voi vittu tuolla valon kanssa. Noniin. Niin kun te harjoittelette sitä, ensin kannattaa harjoitella se pyörivä liike. Siinä. Niin sit kun se alkaa tuntua hyvältä, kokeile pyörittää sitä hiililiikettä. Mä opetan. Niin ai vittu kun ei oo sun kenki. Niin sitten me eka harjoitellaan vippiä. Niin. Ottakaa silleen. Kun te ootte tässä tälleen. Tälleen kun pitää olla. Tälleen pitää olla. Niin pystyyköhän tässä pyörittämään vippari? Ei. Pystyyköhän tässä pyörittämään vippari? Joo. Niin kun te pyöräytätte, niin pistäkää tämä jalka maahan, tai kummin päättänyt ikinä skuuttaattekaan. Jos te skuuttaatte tälleen, niin tälleen. Siitä pyöräytätte. Sen. Kun mä itse skuuttaan silleen tälleen. Jaat on tässä. Oho, nyt mennään. Se on kännykkä. Niin jalka maahan. Pyöräytys. Kiinni. Jalka maahan. Pyöräytys. Kiinni. Ja jatka vaan samaa. Jatka nyt tänne päin sitä samaa. Sillä otan kiinni. Harjoittelette vaan tolleen. Ja sama juttu tonne kameraan päin. Niin. Silleen. Ja sitten kun alatte vähän handlaa sitä, niin pyörättäkää silleen tällöin. Kätsätkää se ja päälle. Eli siis pyöräytä, vippi, catchi ja näin. Samalla jalalla, kun sä pistätte tälleen maahan, samalla jalalla, mitä pongautatte vauhtiin, no vittu, ei oo tilaa tänään, niin samalla jalalla, millä te pongautatte vauhtia, kätsäätte kiinni ja teette tolleen. Tehdään sitä vähän matkaa. Tehdään sitä vähän matkaa tonne päin. Siellä on eli sillään. Catchi. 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 Tai sitten voit takaa opetella silleen ilman catchia. Hyppäätte tuohon päälle. Mutta jos sä hyppäät jostain korkealta, sulla on aikaa, otat vaan catchia ja läskäilet siihen. Silloin kun sä hyppäät vaikka jostain rampista, silleen
pyöräytät sen, kätsäät sen. No on helppoa. Mäkin saan rampista sen. Silleen. Mä vaan hyppään siitä rampista, pyöräytän, kätsään ja tuon päälle. Sitä ei kannata silleen yrittää heti jakauttaa flatilta silleen vittu duplaa. Eikä kannata yrittää silleen jostain tolleen. Vaan kannattaa aina yrittää eka kätsää se. Jos niinku hyppää flatilta, hyppää mahdollisimman korkealle, pyöräytä, kätsi. Se on helppoa. Vähän korkealle kätsy. Niin se kerkee tässäkin korkealle. Mutta jos sä hyppäät siihen tolleen, niin ei se kerkee pyörähtää. Mutta jos mä hyppään, niin mä lasken noin nopeasti. Niin mun pitää yrittää saada se silleen. Jos mä hyppään niinku tossa noin, niin se laskee tuon noin nopeasti. Mutta hyppää paljon korkeammalle. Silleen. Tai hyppää johonkin tohon korkeudelle. Se kerkeytyy just tolleen. Eikä silleen mitään sellaisia tollasia. Siinä sun heti eturengas maahan. Mitä korkeammalle sä hyppäät, silleen vaikka tohon, niin siitä vaan lähtee vielä tuplana vippiä hiili. Ja sama juttu hiilillä. Kun te ootte hiiliä vetämässä, niin hiiliä pyörätetään tonne. Kun mä pyörätän vipin, silleen tonne, niin hiiliä lähtee tietenkin silleen toiseen suuntaan. Niin hiili pitää mitä vittua. Hiili yrität pyörätä tosta jalka. Sillä pistää jalka tonne, pyöräyttää kätsi. Hiiliä ei pysty harjoitella samalla. Jos sä pistät maahan, pyöräytät hiiliä, niin sulla jalalle. Hiiliä sun pitää harjoitella silleen, että sä menet tästä tälleen, pyöräytät hiiliä, lasket maahan. Sun pitää harjoitella hiiliä silleen, ihan vaan kävelemällä. Potku, pyöräytä hiiliä. Catch. Catch. Ja sama juttu siinä kaikki vippitään, mutta mä voisin nyt näyttää kaikki mitään niinku järkevää vippitään, mutta ettei mitään vittu sellainen vittu quad vippi, vittu kikläs vippi, driivippi. Mut siis niin esim niin vippi harjoittaa sit vaan tälleen. Jalka maahan, pyöräytys, catchaus. Siinä ei ole mitään hankalaa enää. Alat vaan opettelemaan. Catch. Niin. Catch. Esim. Whip rewind. Whip rewindi. Sitäkin voit harjoitella silleen. Siis heti kun sä otat whipin siis. Niin tuut eteenpäin. Jalka. Catch takaisin. Ja päälle. Se on aika sekin sit helppoa, jos sä osaat whipin. Catch takaisin. Se on itse asiassa whip to whip. On toinen sana, se on whip to whip. Whip to whip. Bar to bars. Mut se on silleen whip to bars. Mut siis whip to whip. Pyöräytys, catch takaisin. Pyörä. Sitten voit jatkaa sitä liikkuvaa. Ja sit vähän nopeutuu siihen. Sitten vika vippitemppu, mitä mä voisin näyttää teille, on whip, rewind, bars, bar. Vika temppu, mitä mä voisin näyttää, on whip, rewind, whip, rewind,
whip, bar, spin, bars. Okei. Mä näytän teille whip, rewind, double whip ja bars, the bars. Aika vitu helppoa toikin. Nyt kick whippi. Niin. No on aika helppoa kaikki. Eli vikatemppu oli whip, rewind, double whip. Siinä. Nähdään ensi videoon. Tää oli mun opasvideo 2. Miten tehdä vipit. Kaikki tällaista. Ensi video nähdään. Se on hauska video. Morskes.